No niin, tosiaan, ei muuta kuin moikka vaan kaikille. Ja se olisi tosiaan taas Filmcooper täällä. Ja tänään mä ajattelin opettaa teille, miten ratkaistaan tämmönen 2x2 Rubikin kuutio. Eli tosiaan joo. Tässä videossa mulla on muuten käytössä myös eri kamera. Eli tää on tämmönen kaverilta lainattu järkkäri. Joten äänenlaadun ja kuvanlaadun pitäisi ainakin jonkun verran olla parempi. Ja tosiaan tää 2x2 Rubikin kuutio on mun mielestä helpompi ratkoa. Tai todella paljon helpompi ratkoa kuin 3x3. Totta kai tää on helpompi, mutta niin kun mun mielestä todella paljon helpompi. Ensinnäkin sen takia, että tässä on vaan niin kun 2 kerrosta, mitkä pitää ratkoa. Niin siis tää on vaan helpompi. Mutta yksi juttu, mikä tässä sitten taas voi joillekin tulla hankalempana kuin 3x3, on se tosiaan, että 3x3 on jokaisella sivulla keskipiste, eli tietää valmiiksi mikä sivu siitä tulee. Mutta 2x2 semmoista ei ole, joten se voi osaltaan hankaloittaa, mutta en usko, että se hirveästi haittaa. Ainakaan itteeni se ei hirveästi haitannut. Mutta tosiaan, nyt kun me lähdetään tätä ratkoon, niin meidän pitää ensimmäisenä totta kai koota ensimmäinen niin kuin tämmönen puoli oikein. Ja miten se on lähestulkoon kaikilla valkoinen. Joillakin voi olla vihreä, punainen, sininen, oranssi, keltainen. Se voi olla ihan mikä vaan teillä, mutta mulla se on valkoinen, joten mä myös teen tän valkoinen ylöspäin. Koska mä uskon, että suurimmalla osalla mullakin se on niin. Eli nyt kun tää kuutio on sekoitettu, minkä mä tein kyllä tuossa alussa. Mutta joo, nyt tosiaan tää kuutio on sekoitettu. Ja ensimmäisenä meidän pitää lähteä ottamaan täältä niinku valita yksi kulmapala. Tai niinku yksi kulmapala kuin yksi palanen, koska nämä kaikkihan on niinku kulmapaloja. Mutta joo, yksi palanen. Valitaan nyt vaikka toi, missä mulla on toi mun oma tarra logo taas, minkä mä oon tehnyt. Ja sitten me lähdetään sen vasemmalle puolelle tai oikealle puolelle, ihan kummalla haluattekaan, niin lähdetään etsiin palasta. Lähdetään nyt vaikka tänne oikealle. Eli meidän pitäisi löytää palanen, jossa olisi vihreätä ja valkeata ja oranssia. Ja se me löydetään tosta, täältä. Ja eli tällä meidän pitää tehdä vaan yksinkertaisesti niin, että me käännetään se ton viereen. Nyt me saadaan täältä vihreät mätsääntymään. Sitten seuraava otetaan tähän tän palan vasemmalle puolelle. Siihen tarvitaan palanen, jossa on oranssia ja sinistä, joka löytyy tosta. Ja joo. Eli tää palanen me saadaan tonne ihan vaan kääntämällä alimmaista riviä 2 kertaa ja laskemalla toi alas ja nostamalla se ylös. Eli samalla tavalla kun nostetaan niin kun eli samalla tavalla niin kun nostettais 3x3 tohon tommonen reunapalanen ihan vaan niin kuin näin, niin se toimii myöskin samalla tavalla tässä 2x2. Eli me nostetaan toikin tohon ihan vaan näin. Ihan yksinkertainen nosto tuolta. Lasketaan alas ja siirretään noin. Eli nyt meillä on 2 ensimmäistä riviä plus tää päällikerros valmiina. Sitten me käännetään kuutio ympäri. Ja tässä vaiheessa kun me käännetään tää ympäri, me aletaan etsiä täältä keltaista palasta, jonka pitäisi olla tässä vasemmassa reunassa. Ja ei hätää, se ei läheskään aina ole siinä. Itse asiassa on tosi harvoin niin, että suoraan kun kääntää, niin se on siinä. Mutta me nyt haetaan semmoista tilannetta, missä me saataisiin yksi keltainen tähän niin kuin ylöspäin ja yksi keltainen niin kuin osoittamaan itseenpäin ja muut keltaiset on pois tältä päältä. Eli nyt, niin kuin näette, meillä on 2 keltaista tässä ja sitten loput keltaiset löytyy näiltä paikoilta. Ja meidän nyt pitää ottaa se keltainen, mikä on niin kuin, taas niin kuin itseäpäin, niin kuin 3x3 oli aina, että se keltainen, mikä on itseäpäin, niin se pitää ottaa. Eli ei oteta näitä kahta, mitkä tässä, eikä tätä, mikä on vasemmalla puolella, vaan tämä, mikä on oikealla puolella itseäpäin. Ja tässä me tehdään taas tämä algoritmi, mikä on tuttu jo 3x3, eli R, U, R heittomerkki, U, R, U2 ja R heittomerkki. Ja nyt me saatiin heti tämmönen tilanne, missä meillä on yksi keltainen tossa.
Ja tääkin meni oikealle paikalle tohon. Ja tää on oikeastaan se paras tilanne, mikä tässä voi tulla. Joten nyt me tehdään toi sama uusiksi niin, että tämä itseäpäin oleva keltainen täällä oikealla puolella niin on just tässä sun oikean käden puolella. Ja sä teet taas ton R, U, R heittomerkki, U, R, U2 ja R heittomerkki. Ja ai niin, unohtu mainita, että jos et tiedä mitä nämä R, U't ja R heittomerkit sun muut tarkoittaa, niin käy kattoo se mun ensimmäinen 3x3 tutoriaali. Ja niin, no voin mennä nyt tässä nyt nopeasti kertoakin. Eli R tarkoittaa oikeata, U tarkoittaa appia eli päälipalaa. Sitten L tarkoittaa leftiä eli vasenta palaa. B tarkoittaa tätä backia eli takapalaa. Ja D tätä downia eli alariviä. Niin. Mä sanon alapalaa itse, mä en tiedä miksi. Mutta joo, nyt mä voin nopeasti myöskin näyttää teille mitä muita tilanteita tuossa voi tulla. No niin, eli seuraavana voi tulla sitten tämmönen tilanne, missä keltaiset on tässä ja sitten täällä sivuilla. Ja myöskin nämä keltaiset, jotka on täällä, voisi olla myöskin tässä. Ja silloin me tehtäisiin edelleen tätä samaa algoritmia, mikä meillä on tässäkin. Ja nyt otetaan koko ajan silleen, että tosiaan nämä keltaiset täällä päällä on niin kuin ylöspäin täällä takareunassa. Jostain jo sitten. Eli ne ei voi olla tässä itteepäin, eikä oteta myöskään tosta tällä kertaa, vaan me otetaan suoraan tästä ja tehdään taas toi sama algoritmi RU, R-heittomerkki, U, R, U2 ja R-heittomerkki. Ja nyt päästiin tähän samaan tilanteeseen kuin äsken. Ja tässä tehdään taas R, U, R-heittomerkki, U, R, U2 ja R-heittomerkki. Ja sit voidaan tehdä taas olla samalla algoritmilla tää keltainen sivu loppuu. Sitten on vielä tää tilanne, missä on 2 keltaista päällä ja nämä 2 tässä. Ja tässä tehdään taas tämä sama algoritmi R, U, R-heittomerkki, U, R, U2 ja R-heittomerkki. Ja nyt tässä tulee tää tilanne, missä on taas tuolla vasemmalla toi 1, mutta sitten täällä onkin tää keltainen, minkä pitäisi olla tossa. Eli nyt me tehdään vielä 2 kertaa tää R, U, R-heittomerkki, U, R, U2 ja R-heittomerkki. Ja nyt me päästiin tähän, missä tää keltainen on tässä. Ja nyt tehdään vaan nopeasti loppuun tää algoritmi. Näin. Ja nyt me päästään tänne viimeisen kerroksen pariin. Ja nyt täältä voi etsiä semmosen, missä on niinku 2 vierekkäin, eli olisi vaikka sininen ja sininen. Mutta tässä mun tapauksessa täällä ei ole semmosia. Mutta jos on semmonen pari, niin sit käännät se oikealle sivulle, vaikka se olisi punainen ja punainen, niin se pitäisi kääntää tuon punaiselle sivulle ja pistää se itästä alaspäin. Mutta meillä ei nyt sitä ole, sitä paria, joten meillä ei nyt ole sitä paria, joten meidän pitää sitten ihan sama mikä sivu itästä poispäin, tai alaspäin, itästä poispäin aina keltainen ja iteenpäin valkoinen. Tai no siis riippuu minkä sivun te aina teette. Mutta joka tapauksessa tässä tehdään sitten tämä sama algoritmi, mikä tuli itse asiassa myöskin tuolla 3x3. Eli R-heittomerkki, F, R-heittomerkki, B2, R, F-heittomerkki, R-heittomerkki, B2 ja R2. Ja nyt me huomataan, että tänne tuli tämmönen pari valmiiksi ja se mätsätään oikealle sivulle. Ja nyt me pistetään tämä valmis sivu alas ja keltainen itsestä poispäin ja valkoinen taas iteenpäin. Ja toi sama R, heittomerkki, F, R, heittomerkki, B2, R, F, heittomerkki, R, heittomerkki, B2 ja R2. Ja näin. Eli tää 2x2 kuutio ei ole tän vaikeampi ratkoa. Ja mikä siinä tällä metodilla, tällä aloittelijan metodilla mä oon itse päässyt parhaimmillaan 6 sekuntiin, mutta silloin sattui kyllä todella hyvä sekoitus. Mä en tiedä mitä se on mahdollista. Tosi harvoin pääsen sub 10 eli alle 10 sekuntiin. Ja sitten keskimäärin sinne 15 sekunnin paikkeelle, eli tällä pääsee kyllä helposti alle 30 sekuntia, jos vaan sorminäppäriltä löytyy. Mutta joo,
Tää video tosiaan alkaa olemaan tässä. Kiitos kun katsoit. Pistä tykkäys jos tykkäsit ja ehdottakaa ihmeessä mitä mä voisin tehdä seuraavassa videossa. Ja mä nyt pyrin joka viikko lauantaisin tai sunnuntaisin julkaisemaan yhden videon. Ja niin kauan ainakin kun riittää aiheita, niin sen pitäisi toteutua. Ja tosiaan mulle oli myöskin ehdotettu kommenteissa, että tee video, jossa koetat rikkoa sun omia ennätyksiä. Mun kaveri oli ehdottanut. Ja kerran jo kuvasin sen, mutta siinä ei päässyt lähellekään omia ennätyksiä, joten mä kuvasin joku toinen kerta. Mutta se luultavasti tulee sitten ensi lauantaina. Mutta tosiaan, kiitos kaikille, jotka katsoivat videon. Me nähdään seuraavassa videossa. Se olisi moi moi. Moi.